uutistiedotus lunta sattuu ja vituutta. Ei vituutta, mutta lunta sattuu. Terve vuoden lauantakin. Tätä nyt luipakkoon vähän sinne. Mietin tämän elämän tarkoitus. Antakaa minun elää. Siellä on autoja palan kovaa kunnossa. Missä marski? Korvat taitaa näkyä. Kyrvät näkyy. Luipakko. Lunta sattaa aika paljon. Onko sulla ajaa? Aurooma, mitä se aurooma? Tietä aurooma, mitä? Mitä se aurooma? Aurooma, mitä se aurooma? Aurooma, mitä se aurooma? Mut se mua elämä on vähän, se on niinku maski kahtoo ikkunat. Pikkinen kisan poika. Mahottoman pinkissä. Marski tuli tuppantui. Mahottoman pinkissä tuli tuppantui. Mahottoman pinkissä tuli. Ruuat tähän kohta pötkättämään. Mahottoman pin mukava kissa tuli. Marski kahtoo tuosta ikkunasta oppina kahtomaan, kun haluu sisälle käy penkalla kahtoa, kun ne älyvä, että minä haluaisin sisälle. Niin. Kisän ketalle. Niin. Sinä oot semmoinen pikkinen kisän ketalle on tämä. Marski mahdottoman mukava on. Marski on mahdottoman mukava kissa. Hirveän mukava kissa. Niin, se elämä on semmoinen. Elämä on vähän semmoista, kun Marski tuli siihen, tuli kisän poika tuli, niin. Kultainen kisän poika, tämä on semmoinen kultainen kisän poika. Marski mukava kissa. Elämä se on semmoinen, se on vaan semmoista kuin boks. Tälläkin hetkellä niin ympäri maailmaa kuuluu boks. Sen takia tätä kuuluu boks. Boks, synnyt. Boks, kuolet. Siinä se. Semmoista se on kuuluttamaan. Marskinkin elämä on semmoista. Pienin hyrrykän, kun te on semmoinen mukava hyrrykkä. Tuo Marski semmoinen mahdottoman mukava. Ei sinne muuta, mutta kun se mahdottoman mukava. Kissakin se on semmoinen niin mahdottoman mukava. Tämä on semmoinen mahdottoman mukava kissa. Marski. Onko sitä mahdottoman mukava? Niin. Hyrrykkä. Pikkinen kissan hyrrykkä. Sinä oot semmoinen omaa meidän kissa. Meidän omia kissoja on Marski. Sinä oot semmoinen mahdottoman mukava kissa. Marski on semmoinen hyrrykkä. Marski on semmoinen, teillä on tämmöinen kisän hyrrykkä. Hyrrykän kanssa laavan takia. Tässä hyrrykän, pienen kisän kanssa, kun Marski on niin mahdottoman mukava. Mutta kun mahdottoman mukava kissa tuo Marski. Tämä on semmoinen hyrrykkä, on niin mahdottoman mukava.
onko sitä mahdottoman mukava? Marski, mahdottoman mukava. Hirvittävän mukava kissa valla. Mennen jampakka. Jampakka kissa tullut, muoti jäs kissa tuli siitä jampakka. Marski on jampakka kissa. Semmosta se on. Välillä kuuluu boks ja sitten on tota hommat kuuluu sitten ne. Sitten kuuluu boks ja sitten ne. Sittenpä edes kulaakaan mikki. Se on niin kuin kaikilla sen ihmisillä on sama, että kuuluu aina boks kuuluu. Turpaa ruppaa vetämään, suonta vetämään turvassa. Turpaan, turpaan. Vaikka eihän sitä nyt aina niin, ei nyt aina niin helppoa ole, mutta on se sitten se veli, se on sitten helppoakin ja sitten niin kuin boks kuuluu ja sitten taas mennään kaikki niin kuin tällä tavalla. Sitten kuuluu boks, sitten on kaikki on taas niin kuin pieleen mennään kaikki. Sitten boks kuuluu, sitten se välillä ehkä on aina, ei sitä nyt sillä tavalla voi sanoa, että on niin kuin mitään. Mitään niinku semmoista tiettyä rytmiä ei voi sanoa olevansa. On semmoista, että se on niinku boks, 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 boks. Te tiedätte, mitä minä tarkoitan. Se ihminen on vähän niinku tuo pingispallo. Elämä niinku pelloo pallo. Minä olen niinku ihminen. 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 Niin se tuota, tässä on pingispallo, niin ihminen on tämä. Elämä pelloo pingistä. Ping, pong, ping, pong, ping, pong. Elämä pelloo niin kuin ihmisellä pingistä. Ja sitten, että pysykö pöydällä vai ei. Välillä aina mennään syöttö pitkäksi ja tipahtaa pöydältä. Tai osuu verkko. Ja elämä pelloo niin kuin pingistä ihmisellä. Ping, onnistunut lyönti. Ping, onnistunut lyönti. Ping, onnistunut lyönti. Sitten se mennäkin vittu. Sitten on kaikki taas. Pöydältä tipahtaa, sitten ei tule pisteitä, ei tule sitten. Sitten välillä, että otetaan uusi syötti ja sitten tulee pisteitä. Ja rupeaa hommat kulaamaan. Pesaa kallion päähän. Tuota, en tiedä, että maikkariin tuo visuaalinen johtaja tai mikä taiteellinen johtaja on tämä Johannes Kantelinen. Tuon Sanna Siskon, se meidän ohjaajan mies on se. Eipä sinne mitään. Se on semmoista, jonkunhan se pitää tehdä tuotakin visuaalista suunnittelua. Ei sitä minä visuaalisti en suunnittele mitään. Minä semmoisia miehiä en ole, minä niitä miehiä en ole. Lunta tullut mahdottomasti. Pingistä pello on niin kuin minulla. Elämä, tässä elämällä on niin kuin pingismaidat käsissä, ihmisillä pello on sitten pingit. Nuuhi. Sitten, että minnekin se lyönti osuu. Välillä osuu niin kuin nappilyönti tullut. Sitten Antti pahtaa pöydältä, osuu verkko. Verkkovirhe tullut. Verkot tötteröllä on sitten. Verkot tötteröllä on sitten välillä porukalle. Ei sitä tiedä semmoista. Sillä tavalla se aina mennä. Sitten on nyt aina hyvä. Hyvä lyönti sattuu, elämä löp hyvän lyönnin, niin sitten mennään sitten toisessa päässä, sitten elämä on toinen. Sitten toinen elämä on siellä ja se, että jos suhtuta hyvä, sitten mennään peliin, niin ei mitään. Niinhän se on sanottu, että golfista sanotaan se kuin elämä, jotta, tai golfpallo, jos se, että aikaisemmin saat mätkittään sinua tuota seipälle ja sitten sinä pääset mua kuoppa. Niinhän se on elämä. Aikas mätkittään sinua tälle ja seipäälle ja sitten sinä pääset mua kuoppa, pingistä pellot siellä sitten. Ylös nousemus, kun nousit ylös sieltä ja sitten tullut tuo. Uskonnollisia hahmoja tullut ja sitten niin synnyttää esikoisen. Aasilla tullut mirhamia tuon porukalla. Minulla. Minulla ei tule mirhamia, ei tule. Eihän nyt mirhamia herremme, mirhamia tule.
minulle eivät tule mirra. Perkele. Mutta ei sitä sitten tiedä mitään, mutta lunta sattaa kyllä. Ja pohjan tähti on siellä konjunktiossa. Konjunktiossa näin. Sitten sitä kahtoo, että on 500 miehiä tiellä. Helvetti, tuonne pitää lähteä. Esikoisensa on esinahka. Esinahka on, se pitää virutella sitä porukalla. Sitten rupeaa hommassa kulaamaan. Käsin sitä tiedä, että miten se... Pingistä se on tämä elämä, mutta pingispelluta se on. Elämäpellu on niin kuin immeellä niin kuin pingistä. Yksi lönti hyvä lönti, toinen lönti hyvä lönti, kolmas lönti hyvä lönti, neljäs lönti sitten päin helvettiin. Lentää katsomuun ja katsomus on sitten verilenttä. Verilettuja tekevät siellä katsomus porukalla. Verilenttää otasta tullut, verta hirveästi tullut, otsikosta tullut. Otsikosta kun jättää kaiken niin elämästä. Tuo on niinku semmoinen elämän niinku pähkinänkuoressa elämä, että elämäpellolla on jokaisella meistä pingispallo. Elämän mailat on ja sitten se pellolla on pallo, että mitenkä sattuu. Eikä lyönti sattuu kohdalle. Ja vaikka sattuisi kohdalle, niin kippetä se tekee. Sitten kun estuu kohdalle, niin sitten... Nyt tuntuu, että niinku nousin ilmaan nyt aikoinaan. Niin kuumehoureita sain minä aikoinaan. Oli paljon kippenä pienenä. Koneen mansen muistaa, minä olin jo kippeä, niin sairas ihminen olin minä. Yhden kerran muistan kuumehoureissa, niin taulut pyöri seinällä, minä niin kuin näin niin kuin sitä tuolla. Taulut pyöri ja sänkyyn nousi niin kuin kippilavaa pysty minulta. Minä oksin sitten hirveän sinne kyhissä. Tuo on jännä, semmoinen houre, se on se, entä semmoisia kai huumeen käyttäjät kokee sitten. Tai niin kuin hallusinaatioita tullut paljon porukalla, hirveästi mauttumaan, eipä ne mitään. Tästä ei tule, luipakasta ei tule. Joo, mutta ei muuta kuin lauantai-illat sitten eihän siinä. Huomenna auroamman näköjään koko ajan työntää lunta. Se sunnuntai alkaa kätevästi. Tödin merkissä alkaa sunnuntai. Trrrr. Joo, ei mitään. Mutta on se ihme. Pingistä niin pelloa. Minulla. Minun tautta. Joo. Päätän lähetyksen tällä erää tänä iltana. Tai kun illat sukua.